Tarkoin sille tulee väkeä. No, jäädäänkö vajaaks? Ei. Tuu vaan tänne pystyt, mä oon ihan kot jo täällä. Löyty self. Vittu! Huu! Mä pelästyn ihan vitusti, Make. Nyt on vähän huono tää possa mulla. Tässä on ihan hyvä suoja jo. Tää on niin avoin paikka tää koko mesta. Hyvä. Mä itseasiassa lataan. Onko sulla mitään platta, ei kun mä muniboksia tai muuta? Ei. Joku kuoli. Kato, oli joku hyppäs alas. Onko sulla nade? Ole. Ei, on. Ulkona ole, ei. Tosta tulee varmaan kohta. Tulee tästä! Hyvä! Mä otin sen massit! Koska hitto, miksi ei? Joo vaan, että ne pystyy olemaan siellä. Joku ampu. Se on ihan cracki, ihan cracki. One shot, takaa tulee myös, takaa tulee myös. Hyvä! Vittu, nyt oli tiukka. Yeah. Yeah. Päivän tokaa voitto, eiks niin?